oikein on puuha? Ristikko. Ja tätähän on täytetty aivan päin persettä. 7 kirjainta ja tarkoittaa naista. Sehän on Pihtari. Pihtari! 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 Liina! Sinähän lupasit, ettei tänään. Lupasin. Lupasin. Iska, katsotaan tarkkaan. Katsotaan ihan kohta. Pullo. Se on iso virtahepo. Eikö me voitais jutella? Isä, älä mene. Iskä lähtee, kato vähän. Iskalle ulkoiluttaa koira. Katopas nyt. Tästä näin. Noin, kato. Me lähdetään lenkille. No niin. Ei mitään. Ootteko te aloittanut?